Hakkarainen, minuutti. Arvoisa puhemies, ministeri Tuppurainen. Suurin toiveen odotettu Madridin ilmastokokous päättyi täydelliseen mahalaskuun. Toki Madridin hotellit saivat piristysruiskeen, kun 27 000 henkeä matkusti kokoukseen. Ja kokouksen alla huomion vei huomionhakuinen ruotsalainen koululainen, jonka pitäisi olla koulussa ja joka joutui matkustamaan saksalaisen junaan ensimmäisessä luokassa. Oikeastaan muuta raportoitavaa kokouksessa ei jäänytkään. Suomessa ilmasto on hurahtanut, hallitus nimittäin käyttää jokaisen mahdollisuuden kansalaisten rankaisemiseen lisäveroilla ilmastoa tekosyynä käyttäen. Selvisi myös, että EU aikoo syytää 100 miljardia ilmastorahoitukseen kehitysmaille, eli ne menee sinne poppaukkojen katteloihin. Kokouksesta taisikin tulla konsulttien tilipäivä, ei kansalaisten. Kiitoksia.